No hei kaikki. Tää Sara pyysi mua tekemään tällaisen puhevideon. Onks tää puhevideo? No ainakin mä puhun tässä. Okei, nyt me puhutaan Sarasta. Sara on oikein ihana, se ei oo lihava. Ja sitten Sara on tyhmä, Sara on lihava. Se on just silleen päin. Sara on tyhmä ja Sara on lihava. Se ei jätä mua rauhaa ja Sara on kauhea kakkepää. Se on kauhea kakkepää, se vain viestittää mulle. Ja just niin. Sara on oikees. Okei, en oo hiljaa. Koska se ei halua, että mä kerron sen oikein. No en mä tiedä mitä mä tekisin tässä. Ja tällaiset skypeet ja rekordit, niin aina muokkaa niinku mun ääntä. Esim. Pari vuotta sitten, niin mä kuulostin ihan 6-vuotiaalta. Nyt mä kuulostan varmaan, no en mä tiedä. Joo.